Mä oon nukkunut pallon kanssa öitä, mä oon haistellut sen pallon tuoksua. Mä oon yrittänyt saada sitä pallon fiilistä niin kuin itseni. Kun me katsotaan jotain Zidanetta tai Ronaldinhoa, niin se pallo, se rakastaa näiden pelaajien kosketusta. Siihen on syntynyt syvä rakkaussuhde. Sä raivoot välillä sille kaverille. Sit sä kiskaset sen pallon jonnekin huitsin Nevadaa, mutta se suuri rakkaus on kuitenkin se, että sä haet sen uudelleen sieltä suosta tai metsästä tai kerrostalojen takaa tai autojen yli liikenteen keskeltä. Sä haluat taas päästä koskettamaan sitä palloa. Ja mä oon vuoren varma, että sillä pallolla täytyy olla joku henki. Ja se tunnistaa sen henkilön, miten se henkilö koskettaa sitä palloa. Ja kun sen jotenkin löytää, sen yhdys siteen, niin se on mun mielestä ainakin yksi jalkapallon suurimpia salaisuuksia.